Herättyäsi laitat valot päälle. Valot toimivat sähkön ansiosta, jonka valmistusta prosessin hoitajat valvovat sähkölaitoksella. Monia arkemme prosesseja hoitavat meidän puolestamme prosessialan ammattilaiset, eli prosessin hoitajat. Suihkussa käydessä meille tärkeää on tietysti puhdas vesi. Prosessin hoitajien ansiosta voimme peseytyä vedessä, joka on laadukasta ja jota riittää tarpeeksi. Myös erilaiset kosmetiikka- ja hygieniatuotteet, kuten vaikkapa hajuvedet ja deodorantit, ovat prosessinhoitajien valmistamaa. Koteihimme kolahtava posti on myös prosessinhoitajien valmistamaa. Prosessinhoitajien työnä tuotettu paperi mahdollistaa muun muassa mukavat lukuhetket esimerkiksi Aamulehden kanssa. Kuljet kouluun sitten kevarilla, mopolla tai bussilla. Kaikki käyvät polttoaineella, jonka tuottamiseen on tarvittu tietenkin prosessinhoitajaa. Nämä apuvälineet helpottavat sinun koulunmenoprosessiasi, tosin bussien aikataulut kannattaa pitää mielessä. Jopa pakastepizzasi on prosessinhoitajan käsittelemää. Pakkauksen pahvinen laatikko sekä sisältä löytyvä muovikuori ovat molemmat prosessinhoitajan valmistamia. Kun uuni on tarpeeksi lämmin, laitat pizzan pellille leivinpaperin päälle. Arvaat varmaan jo, kuka leivinpaperin on tuottanut. Kun sinun päivän prosessisi ovat ohi, on nukkumaanmenon aika.